Ja nyt me mennään ensin keräämään pikkukuusia ja aletaan tehdä kuusiaitaa. Eli otetaan kottikärryt ja lapiot ja lähdetään etsimään semmosia pikkukuusia, joista voidaan tehdä sitten tonne rajalle tonne taakse kuusiaitaa. Siinä on meidän risukasa viime syksyltä. Se on enää siinä. Me ollaan sitä yhtenä päivänä hirveästi poltettu, viety niitä tonne ja tehty se nuotio. Mutta nyt sitä ei voi enää, tai mitään ei voi enää polttaa, mutta voidaan silti siirtää noita tonne poispäin tästä. Sitten pitää suunnitella, mihin sitä kuusiaitaa tulee. Täällä menee tää raja sitten täältä kuusiaidan lopusta tonne noin jonnekin kauas. Oh. Rakennustarkastaja mummi saapui. Joo, mä tulin tarkastamaan. Mitä se työstä on tehtynyt? Joo. Et ihan mahtavaa, nyt on vähän niin jotkut näistä täällä leijuu tälleen näin, että siinä on kyllä hyvä tuki. Portaatkin vähän puoliksi täällä leijuu, mutta ei se mitään. Ja sitten leijuu myös toi kaappi, tai ei se nyt onneksi ihan leijuu, mutta melkein näyttää siltä. Silloin tulee tommonen oma saari. Nyt näyttää kyllä siltä, että tää on just hyvä tällainen maneesin koko. Mutta täytyy nyt katsoa, että laitaanko me oikeasti koko tää tila sit maneesiksi tänne asti. Et nyt se näyttää ihan hyvältä, mutta onko se sitten kuitenkin niinku tosi iso. Siitä lähtee yläkerta. Ja oven olisi tarkoitus tulla myös tähän maneesiin, eli tähän niinku talon keskelle. Koska nykyään täällä on ollut vaan niinku päätyovet tuolla ja sitten tuolla toisessa päädyssä. Eli siihen tulisi ovi, eli siitä pääsee suoraan sitä yläkertaan. Pääsee suoraan maneesiin ja ulos. Paljon sinivuokkoja joka paikassa. Ja täällä on yksi kudominki. Koko tää rinne täynnä myös noita vuokkoja. Täällä näin ylhäällä, tää on ihan täynnä. Ihania sinivuokkoja. Tää on hauska tällainen kolmen koivun kolo. Niillä on sama yhteinen pohjarunko. Tässä on hauska olla, tässä näkee niin hyvin joka paikkaan. Täällä on niin ihanan lämmintä ja ihana tämmönen kevättuuli, että täytyy lähteä töihin. Okei, täällä meillä on nuotio. Tuolla menee tie. Taitaa olla Valkjärven tie. Ja täällä on tää, joka merkkaa tän rajan, tää kivi. Eli tänne asti riittää tätä tonttia. Tänne asti ja tuolla jossain kaukana on tie. Ja sitten raja menee tosta tonne metsän läpi. Kattokaa nyt tätä puuta, miten tää on ollut tässä ihan pinossa. No oikeesti täällä on nää juuret tälleen lähtenyt ylös. That's cute. Moikka ja hyvää vappua. Tänään on vappu. Ja tänään ollaan taas Savitorpalla ja tehdään ulkohommia. Otettiin vähän puilta peittoa pois, että ne kuivuis. Nyt sitten lähdetään laittamaan uusia kuusia paikoilleen. Ja sitten viemään vähän risuja. Vähän vettä pikkukuusille. Ja sitten lähdetään metsästämään niitä pikkukuusia. Ups. Okei, eli tähän meillä jäi eilen tää työ. Eli täällä on tää tämmönen vähän niinku tyhjä alue. Täällä pihan sivulla. Niin, tähän on merkattu toi raja tuolla narulla. Niin me ollaan nyt vähän kasvatettu siihen kuusiaitaa. Eli me käytetään näitä minikuusia, mitä on täältä löytynyt meidän pihalta. Niin ollaan siirretty tähän näin omalle puolelle pihaa. Siinä on muutamia. Me ei nyt laiteta ihan tänne, koska meillä on vielä kysymysmerkki se, että jos tästä saa tehdä niinku tien, joka tulee tänne tontille. Koska toi toinen tie ei ole semmonen hyvä, tai se ei ole ollutkaan sellainen päätie tontille.
koska siinä on se kivetys, niin se menisi ihan pilalle, jos siitä menisi autolla. Nyt siinä on maata päällä sen kivetyksellä, niin se ei silleen haittaa hirveästi, mutta se on saattanut sieltä jo halkeilla kyllä, kun ollaan autolla menty päältä. Niin ei olla sitten laitettu tuota kuusia etää tonne päin, koska suunnitelmana olisi se, että ne muuntajan taakse tälle alueelle tulisi sitten niinku parkkitilaa. Mutta nyt jatketaan tätä kuusia etää. Siellä on jotain valittavia lintuja. Sieltä lähtee oikein hyvä saalis. Täytyy varovasti ostaa tarpeeksi maata, ettei juuret mene rikki. Se näyttää oikein hyväkuntoiselta. Siellä on punainen mökki. Me ollaan tultu vähän siihen lopputulokseen, että me tehdään se uudestaan. Mut saa nähdä milloin. Eli ei pureta kokonaan. Sitten siellä on savitorppa. Puiden takana piilossa. Näyttää hauskalta täältä. Ja kuten näkyy, siellä on toi kuusi aita savitorpan vieressä tosi korkea. Ja se jatkuu täällä näin. Tontin loppuun asti. Juuri tai kivi. Siinä on pitkä juuri. Polttopuita ainakin riittää vähäksi aikaa. Tää näyttää nyt tosi avoimelta tää alue. Musta oli tosi harmi, että piti kaataa niitä isoja kuusia tosta. Ja tästä edestä. Mut ne oli valitettavasti kasvanut liian isoksi. Ne oli ihan liian lähellä tuota taloa. Ja sitten kun syksyllä oli niitä kovia tuulia, sellas myrskyä, kaatui monta puuta. Ja yksi tästä kaatui ihan tuohon kulman, tähän talon kulmalle. Ja me tajuttiin, että, ja kysyttiin myös puun kaatajilta, että ne täytyy niinku siitä kaataa, että ne oli liian lähellä taloa. Mutta sitten toisaalta tulee uusia juttuja tänne. Ja tähän tarvii tilaa, että ne oli vähän silleen peittäviä ja vei valoa pois. Ja tuolla on sitten ihan tarpeeksi tuota metsää kyllä, että kyllä puita riittää. Täällä on hirveet määrät vettä, joten yritetään tätä tästä vähän niin kuin saada tänne maahan. Niin pääsee näinkin sitten kuivumaan tästä. Se voi jäädä siihen. No niin, kattokaa mitä me ollaan saatu tehtyä. Täällä menee näitä kuusia. Jotkut on ihan pieniä, jotkut on isompia. Niin sen takia näyttää siltä, että jotkut kohdat on tyhjiä, mutta täällä esimerkiksi noin ihan pieniä noi alut. Sieltä menee pitkä rivi niitä tänne asti. Ja täällä on sitten enää tähän muutamia. Siinä onkin jo valmiiksi. Sitten tähän väleihin vaan vähän. Ja tuonne loppuun se onkin sitten jo paremmassa tilanteessa, että sinne ei nyt tänään aleta laittaa enää, jos ei sitten jostain syystä kuitenkin jaksa vielä laittaa. Niin siellä on kuitenkin noita isompia kuusia sen verran paljon, että se on ihan ok. Tästä vielä vähän sen, niin
Sitten tähän tulee kivasti myös tää rajaviiva näkyville. Ja sitten saadaan joskus kiva kuusiaita tähän. Ihan kasvaa kyllä aika hitaasti, mutta nyt on ainakin laitettu. Tänään on 22. toukokuuta ja tänään mennään Savitorpalle. Nyt on iltapäivä. Täällä me ollaan. Avataan ovea. Täällä on kasvanut paljon kieliä. Edellisvuoden kuusen oppia. Ne on nyt tää. Täällä on nyt aika paljon ollut viime aikoina ihan vaan siivoilua, risuja ja lehtiä ja sit ollaan maalattu räystäslautuja, et jotain uuttakin. Mä oon harapannut tätä rinnettä ja nyt mä sitten tänään oon haravoinut tuolta tollasen kasaan ja tähän. Ja et sais just tän polun ja rinteen silleen kuntoon, kun tää on ollut ihan täynnä noita risuja ja käpyjä. Tästä vielä vaan vähän parempaan kasaan noita. Siitä se pikkuhiljaa etenee. Nyt on kyllä yllättävän lämmin päivä toukokuuksi. Täällä on ihan semmonen vähän niinku helteen tapainen pysähtynyt ilma. Täällä on nyt paljon nätimpää. Siellä löytyy paljon lehtiä, käpykasoja. Oikeastaan eniten täällä on vaan semmoista risua ja käpyjä. Ja nyt mä oon täällä haravoimassa, eli täältä on vielä tekemättä. Tää nyt näyttää ihan okolta, mutta tää on silti tää maa ihan täynnä tämmöstä risukäpy sekamelskaa, joten haravoidaan tästä vielä vähän paremmin. Eli tosiaan tässä mun takana olisi joskus sitten se kenttä. Eli jossain tän muuntajan, ton tornin ja ton Savitorpan välissä. Elikkä luultavasti tähän mahtuisi ihan niinku monta kenttää vierekkäin. Mä oon ite miettinyt silleen, että olisi ainakin semmonen niinku lämmittelyalue ja sit semmonen kunnon kenttä, mikä olisi sit niinku kisakenttänä myös. Ja sit niitä pystyy käyttää silleen, että toisessa on vaikka kouluratsastusta ja toisessa esteitä. Että tää on suht tasainen alue onneksi just tässä näin tien vieressä. Et muut osa tätä tonttia onkin sit semmoista aika rinnettä. Mut kyllä tätä silti täytyisi tasoittaa. Mut mä luulen, että sen ei pitäisi olla mikään superhankala juttu niiden kenttien tekeminen. Että kun ne sais valmiiksi ja sit tänne sais jonkunlaisen tallin, niin täällä pystyisi jo alkaa pitääkin kaikkia tapahtumia. Et ei silleen mitään yön yli tapahtumia vielä, mutta jotain kummiskin. Mut paljon on kaikkea mitä pitäisi tehdä. Ja kuitenkin vielä seminan tapahtumat pysyy siellä entisessä paikassaan. Mutta yritetään kovasti saada enemmän tehtyä, niin voisi joskus saadakin niitä unelmia toteutumaan. Se on tarpeeksi tämän päivän osalta haravointia. Nyt sitten lähdetään viemään noita kasoja ja lähdetään poimimaan vähän lisää lasinsiruja tuolta punaisesta mäkistä. Nyt lähdetään kotiin. Aurinko alkaa olla jo alhaalla. Eli tuolla ylhäällä tää lauta, toi räystäslauta on laitettu. Eli, tai laudat sinne on niinku maalattu noita. Ja laitettu kiinni. Niin sitten saadaan myös noi rännit paikalleen. Mulla on ihan täynnä kädet tavaraa. Ja nyt kotiin ja nähdään taas joku uusi päivä täällä.
ihana sireeni. Nyt on 30. päivä toukokuuta, eli kesälomat alkaa kohta. Ja toukokuussa on ollut aika paljon kaikenlaista, mutta ollaan kyllä oltu täälläkin töissä tosi usein. Ja aika usein on ollut itse ihan arkena, tälleen aamuisin ja päivisin, että nyt kello on jotain 10 aamulla. Ja katsotaan, mitä tänään saadaan aikaiseksi. Mä aloitin eilen purkamaan punaista mökkiä, joten ainakin sitä varmaan jatketaan. Ja voi olla jotain rautakappaleet muutakin kuin nauloja. Tästä ottaa niin kuin tätä vai siitä laittaa tätä? Niin. Me täällä etsitään neuloja heinäsuovasta. Tai no ei nyt ihan, mutta melkein. Tässä on tää nuotiopaikka. Niin täältä tuhkan seasta etsitään kaikkia rautaosia ja varsinkin noita nauloja. Niin saa ne pois ennen kuin viedään toi tuhka tonne vessan taakse. Sen verran paljon irtos nauloja. Ja siinä vielä lisää. Siitä se katos sitten jonnekin sekossa. Siinä oli kova homma, mutta nyt se alkaa olla valmis. Me vielä vähän tosta siistitään. Niin nyt päästään lähestymään sitten punaista mökkiä. Eli saanko esitellä punainen mökki? Tää on täältä vähän haljennut, mutta senkin pystyy korjata. Ja nää pylväät pitää kiinni kattoa tässä. Ihan ok. Sitten täältä mennään sisälle. Tätä mä eilen aloitin purkaa. Eli otin tuon muovimaton osittain tuosta pois. Ja täältä aloin repiä tapettia. Sieltä sitten levyjä seinästä revitään. Tää on tämmönen pikkunen eteinen. Siellä on ihan hieno hyllykkö. Sitten tullaan tänne sisälle. Täällä on nyt kaikenlaista roinaa hirveästi, mutta täältäkin on siivottu lattialta kaikkia lasinsiruja. Ja täällä on tollaset hienot ikkunaosiat tuolla ylhäällä. Mulla ei nyt oikein ole sanoja, koska täällä on semmonen hellekeli, että on niin kuuma, että mun pää on ihan sekasin. Joo. Eli sieltä on eilen sain kerättyä lasinsirut myös tosta ikkunasta. Eli nämä ikkunat on siis ihan tyhjiä sinne lasia. Tuolla on vielä muutama lasinsiru pitää ottaa pois. Niin tässä näin oven molemmin puolin on tuommoiset komerohuoneet. Ne on tosi söpöt. Ja sit siellä on tommonen ikkuna. Tällä hetkellä tarkoitus olisi se, että kauppa, seminakauppa tulisi olemaan tässä. Tässä huoneessa just nimenomaan. Ja en mä tiedä, noi komerot, siis nehän voisi jättää, toinen voisi olla vaikka, en mä tiedä saadaanko me vessaa tänne, varmaan ei, mutta voisi olla vaikka joku sovitushuone, jos mulla on noita seminapaitoja myynnissä tai jotain. Ja sitten täällä on tää toinen huone. Tää onkin sit silleen nätti, että täällä on enemmän näitä ikkunoita. Ja tää mökkihän on silleen tässä niinku mäen päällä, eli täältä sitten tää laskeutuu aika paljon toi maa tonne alas. Tossa muuten alhaalla tommonen kellari. Niin tää huone voisi sitten olla semmonen niinku varasto tuolta kaupasta. Tai sit kauppa voi jatkuu tähänkin huoneeseen, että saa nähdä. Mutta siis nyt ensin me lähdetään tätä remontoimaan sillä ajatuksella, että mä muuttaisin sitten tähän asumaan ensin. Koska Savitorppa on sen verran iso projekti. Ja vaikka me saataisikin sitä semmoiseen kuntoon, että täällä voi alkaa järjestää kaikkea tapahtumaa, niin en tiedä, että missä vaiheessa mä itse pystyisin siellä asuu ja sais kaikkia tavaroita ja näin. Että tää mökki olisi niinku helpompi ekaksi. Sellainen ajatus tässä nyt on. Sieltä näkyy mun tulevaa takapihaa. Ja tää näyttää tosiaan hienolta täältä. Tuolla näkyy tie tuolla auton takana. Ja saviturppa siinä. Et joo. Täältä on jo tää matto otettu pois ja lasinsirut kerätty. Eli sit vaan jatketaan täälläkin seinistä. Me löydettiin luukku. Siinä on hieno kellariluukku. Mutta ehkä siinä on ollut joku hylly. Kai se ei jotain on ollut. Toikin pitäis siivot toi kellari. Otetaan nämä.
Ei se silleen vaan tykkää lähteä. Kuinka tapettikierros? Siinä on aika monta. Jossain. Niin joo. Semmoista seinää sieltä tulee. Mutta nyt me jätetään tältä päivältä punainen mökki. Ja jatketaan sitten joskus uudestaan. Se on kyllä tosi sulonen, mutta se vaatii kanssa paljon työtä. Saa nähdä, mitä me saadaan sille sitten tehtyä. Tänään ollaan tässä täällä punaisessa mökissä jatkamassa. Ja otettiin just tuo jäätävä pahvilevy pois tuosta seinästä. Okei, sitten lähdetään kotiin. Ei niin paljon jaksanut tehdä tänään, mutta vähän ulkosiivoiluja ja sitten tosiaan mökkiä. Sitä jatketaan sitten tässä lähipäivinä.